Moi kaikille ja terveisiä täältä Jäppilästä. Ui! Me ollaan äitin kanssa tulossa kaupasta ja äitillä on tänään syntymäpäivät. Pääsetkö sinä sieltä? Tuoda! Näytti aika vaikealle. Näytti tosi vaikealle. Äiti kiroaa. Käytiin kaupassa ja äitillä on tänään syntymäpäivät siis. Ja saatte arvata paljon se täyttää, mutta en kerro. En kerro paljon täyttää. Kyllä. Tämmöstä täällä Jäppilässä. Kaupassa käyty. Tässäkin on ostoksia. Mitä? Tänään meillä on kanaa ruokana. Mun nenä on ihan punainen. Niin on. On se jäässä? On. Sano äiti jotain kanavan tilaajille. Mulla ei ole jäässä mitään. Sanohan jotain. Hello and happy new year. Good day. Joo. All over the world. Kyllä. Eli happy new year over the world. My dear friends. My dear friends. Everybody. Siinä menee äiti. Upealla kärrillään. Tosi tyylikäs. Ui, täällä on niin talviset maisemat. Kyllä. Kyllä vain. Mutta näillä näkymin hyvää tulevaa uutta vuotta kaikille. Joulu meni jo ja lahjoja saatu ja tälleen. Kyllä. Mutta tämmönen lyhyt video. Vähän kuuluisia. Moi moi!